5, 4, 3, 2, 1 ja liikenteeseen. Kytki vielä vähän vauhtia. Herää. Ei oikein tehokas lähtö ollut tuokaan. Vasen ja oikee. Voi vai iso paana. Pitkä oikee on. Tosi tosi pitkä. Tähän näyttää liukkaalta. Ja vasen yli nypy. Mene vaan, mene. Ja oikee. Ja vasen yli nypy. Mene vaan. Ja vasen loiva. Jatkuu vasen ylös, vähän kiristyy. Mene vaan samalla, vielä vaan. Ja oikee. Täällähän kato ihan jäätä, niin täällä voi ajaakin. Kiristyykö? Joo, ja sinne vähän pois. Sehän menee hienosti. Ja oikein, ja vasen, ja oikein kiristyy vähän. Vasen ja oikein pitkä. Ja vasen yli nypyn. Kato, tällä tää menee kovempaa, ja oikein yli nypy. Ja vasen nypyltä ylös. Pitkä on ja aukee lopus. Ja oikee. Ja vasen ja oikee heti perään. Aukee oikee. Ja vasen pitkä. Mene vaan, kiristyy vähän. Ja oikee. Mene vaan. Ja oikeeta lisää. Hypyltä vähän lisää. Ja vielä kiristyy tonne mettään. Ja vasen tiukempi ylös. Kiristyy vähän. Ja oikee ja vasen. Pitkä on pyöreä taas. Ja oikee yli nypy jatkuu. Ja vasen. Anna mennä vaan. Mitä se siellä jarruttelaa? Täällä mitään on. Vähän liukas. Oho, täällä joku. Ja oikee yli nypy. Ja vasen heti perään. Pitkä on. Mene vaan. Ja oikee. Ja vasen yli nypy loivasti. Vähän on tuota soojon moskaa. Ja oikee vähän tiukempi 90. Ja vasen tiukka. Mene vaan reilusti sinne. Vetoja vaan. Ja suoraksi. Ja nyppy täys. Ja vasen pitkä kiristyy vähän mettä. Ja oikee alas heti perään. Ja vasen aukee. Aukee. Ja oikee pitkä. Ja vasen loiva. Ja tarkkana. Vielä vaan. Ja nyt alas oikee. Ja vasen loivana lähtee. Ja kiristyy vähän. Ja suoraksi. Ja oikee täys yli nypy. Ja nypyltä. Vielä suoraan ja oikee ja heti vasen. Kiristyy. Ja oikee pyörä. Ja vasen ja heti oikee alas. Yli nypy. Ja vasen pitkä soho joo ja oikee tiukka yli nypy. Sammutit sit tätä.
kannattais varmaan tulla työntämään. Työntöjä vaan ihan reilusti. Työntäkää! Mikä nyt on? Miks tää ei lataa? Ota valot pois päältä. On. Minne suuntaan? Tuonne päin! Tuonne! Taakse! Toiseen suuntaan! Tuo pakkia nyt vaan! Varota, varota! Eteenpäin! Taakse! Ja sitten työntöjä vaan! Työntöjä! Työntökää nyt sivuun se saatana! Noniin, työntöjä vaan ja käyntiin! Miks tää sammuu? Tää... Noniin. Mikä tässä okei? Nyt, nyt se lähti. Joku johto on irti. Joo. Mennään perässä. Joku johto on irti. Joo. Miks se sammuu oikein? Jarrutuksesta. Sä verit aika paniikki jarrutuksen kone täyteen bensan. Ei se muuta tarvi. Ja suoraan vaan. Ja vasenin heti oikein perään. Ja oikein alas. Ja vasen pitkä. Pitkä on vetoja vaan. Laitetaan vielä mansikka mekin kiinni tässä, kun ei muutakaan tekemistä. Ja oikein ylinypy maaliin. Jop. Joku on rikki. No vittu, kun sä jarrutit, se meni ihan tukkoon tuo kone. No sieltä taas joku piuha irti, kato, niin se vetää paksulle. No onhan tässä tauko nyt. Öljylämmöt on kato 140. Oho.